No niin, terve taas katsojat pitkästä aikaa ja pahoittelut siitä, että en ole tehnyt vähän aikaa tässä videoita kaiken tämän koronakriisin keskellä. Valitettavasti on ollut monia myllerryksiä myös omassa elämässä, mutta se ei tietenkään ole teidän vika, mutta täällä ollaan taas entistä ehompana, uudempana, vahvempana ja ennen kaikkea myös edelleen motivoituneempana, ja se on tärkeintä. Koronakriisi iskee koko yhteiskuntaa järkyttävällä tasolla ja on käynyt kuitenkin tässä kulisseissa niin sanotusti jatkuvaa keskustelua aiheesta ja yrittänyt vaikuttaa niin yrittäjien kuin hoitajien tilanteeseen omien niin sanottujen kontaktieni kautta. Mutta joo, joka tapauksessa mennään itse asiaan. Mulla on tullut paljon puheluita ja paljon on käynyt keskusteluja niin yrittäjien kuin hoitajien kanssa, mutta ennen kaikkea nyt haluan kiinnittää siihen kaikista akuuteimpaan ongelmaan, joka on hoitajien työturvallisuus, niin huomiota. Eli kävin puhelun yhden hoitajan kanssa ja hän ei todellakaan ole ainut, josta olen kuullut. Ja että mikä se tilanne on siellä kentällä, missä ne ihmiset hoitaa näitä ihmisiä ja nimenomaan vanhuksia. Onko siellä suojavarusteita, kuten Suomen hallitus on aikaisemmin informoinut, että varusteita kyllä löytyy, Suomi on varautunut hyvin, Sanna Marin alkuvuodessa on näin. Niin mikä se todellinen tilanne siellä on? No valveutuneemmat varmaan kuullutkin, että se ei todellakaan hyvä. Ja mikä se tilanne sitten oikeasti on, niin siellä ei tosiaan ole niitä kunnon suojaimia. Ja mitä se tarkoittaa esimerkiksi, jos me ajatellaan vanhusten kotia, missä on, puhutaan kymmenistä vanhuksista ja kymmenistä hoitajista. Niin se tilanne on se, että jos siellä se korona lähtee leviämään puutteellisten suojautumistoimien takia, niin se on käytännössä kaput, näin rumasti sanottuna, mutta se on aivan hirveetä. Ja siinä tulee tavallaan se hoitajan etiikkakin niin kuin todella koetukselle, että saatellaan, että hänellä on kaksi päätöstä tehtävänä. Okei. Tekeekö hän vaarallisissa työolosuhteissa töitä ja sairastuttaa jopa itsensä ehkä koronaan? Saattaa kuulua myös riskiryhmään. Tai hoitaako hän vanhusta ilman puutteellisia ilman suojavarusteita, jotta sillä vanhuksella olisi edes jonkunnäköiset inhimilliset mahdollisuudet elää elämänsä loppuun asti tai selviytyä koronasta. Joka tapauksessa tämä on kauhea tilanne hoitajien mielenterveyden kannalta sekä työturvallisuuden kannalta, eikä missään nimessä ajattelisi, että Suomessa joudutaan tällaista kokea. Mutta tämä on todellisuus valitettavasti, varsinkin yksityisellä sektorilla, mutta niin myös julkisella sektorilla. Paljon on käynyt keskusteluja lähihoitajien kanssa ja kysynyt niin sanottuja peruskysymyksiä siitä, että miten on varauduttu, onko informoituina muuta. Niin kyllä jotain, mutta todella heikkoa. Suojaustaso on hyvin puutteellinen, ei millään tavalla riittävä. No, miten meidän valtio on vastannut viime aikana näihin toimenpiteisiin, niin järkyttävällä tavalla. Tästä on hyvänä esimerkkinä Huoltovarmuuskeskuksen täysin naurettavat, jopa niin kuin satiiriset kaupat Tiina Jylhän ja sen toisen henkilön kanssa, jossa on ostettu niin kuin tyyliin 10 miljoonalla jotain Ö-luokan suojaimia. Tässähän tekee niin kuin jopa koomista sen, että ajatelkaa, mä olisin myynyt 6 kappaletta FFP3 ja FFP2 oikeita suojaimia samalla rahalla ja siitä olisi ollut valtiolle enemmän hyötyä. Tämä on täysin käsittämätöntä. Mutta näin. Jotenkin sitä kuvittelisi, että valtiolla on niin paljon käytössä kontakteja, yrityselämää ympäri maailmaa, että Suomessa, jotta saataisiin kunnon suojaimia, mutta ei. Kun mennään tekemään jotain ihan pilipalikauppoja. Mä näin itse asiassa sen kuvan Twitterissä, missä mainostettiin näitä Tiina Jylhän Twitter-seinällä näitä suojaimia 40 vuoden kokemuksella huomioon. Niin sehän on pöllitty jostain suoraan tyyliin eBayn jostain 4. sivulta. Täysin naurettava, ala-arvoinen. En voi käsittää, miten viranomaiset on voinut mennä tähän lankaan. Jotenkin kuvittelisin, että siellä on todella osaavia henkilöitä, koska kaikki resurssit on luonnollisesti rajattomat, niin tekemään näitä kauppoja, mutta ei sitä tietysti voi kauhalla vaatia, jos on lusikalla annettu. Näin. Mitäs muuta tulee mieleen tästä hoitajien työturvallisuudesta, niin jos me ajatellaan, että nyt hoitajia sairastuu koronaan puutteellisten suojautumistoimien takia, niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ne hoitajat loppuu kesken. Suomessa itse asiassa on alle keskiarvon eurooppalaisella vertailutasolla niin hoitajia, sairaanhoitajia muun muassa ja lääkäreitä. Niin siitä tullaan siihen tilanteeseen, että kuka hoitaa ne vanhukset, kun ei ole ammattitaitoista työvoimaa, koska he kaikki ovat joko sairastuneet tai eivät kykene työskentelemään sen takia, että heidän työturvallisuutta laiminlyödään. Ja tämä on täysin käsittämätöntä. Ja näin ollen mä ehdotan, että nyt kaikki hoitajat, jotka siellä ruudun toisella puolella olette, jos teillä on läheisiä hoitajina, niin antakaa hoitajien sanoa, että nyt suoraan vaan viestiä päättäjille ja niin kova paine sinne hallitukselle, että niitä suojaimia rupeaa tulee. Täysin käsittämätöntä. Hoitajat tekee todella kovaa työtä hyvin pienellä palkalla siihen riskiin nähden, että he tavallaan riskeeraavat jopa koko elämänsä. Ja myöskin se, että he pitää huolta sinusta ja minusta ja meidän läheisistä jokaisessa näissä tilanteissa, niin kyllä he ansaitsee sekä palkankorotuksen, mutta myös sentään välineet sen työn tekemiseen, jotta siinä on jonkunnäköinen ihmisarvoinen elämä. No jos me tarkistellaan tätä talouden kannalta,
ja näitä on niinku kylmän viileesti, niin kumpi tulee halvemmaksi loppujen lopuksi? Jos meillä on tota noin niin hoitoyksikkö, johon ostetaan nyt vähän kalliimmalla niitä suojavarusteita, mutta ostetaan nyt joka tapauksessa, niin se, että me maksetaan nyt vaikka, esitetään nyt tämmönen hatusta heitetty arvio, 15 000 euroa jostain suojaamista nyt johonkin yhteen yksikköön, missä on muutama kymmenen hoitajaa. Tämä nyt on siis tälleen mitään totuusperää tällä rahasummalla, mutta tämä on nyt se pointti, vaan mä avaan se. Ja se nyt maksaa kyllä, tuli iso summa, mutta jos me ei osteta, ja mitäs kun nämä sairaanhoitajat jääkin yhtäkkiä, ja sairaanhoitajat ja lähihoitajat jää pois töistä, niin mitä se tarkoittaa sitten? Minkälaiset ne kustannukset kasvaa koko ajan yhteiskunnassa, että näillä yksityisillä hoivafirmoilla? Tämä on täysin käsittämätöntä. Et joka tapauksessa tulee halvemmaksi panostaa siihen työturvallisuuteen, kun antaa tämän kriisin tavallaan tämmöiset, niin voisi sanoa, niin kuin helpot virheet. Nämä pystyisi välttämään. Suomella on myös paljon yrityselämää ja yrityksiä, jotka on tarjonnut apua valtiolle. Me pystytään hankkimaan omien kontaktien kautta. Me voidaan aloittaa tuotanto Suomessa, kun valtio vaan sanoo, että kaikki mitä me tehdään, niin ostetaan. Näin helppoa se olisi. Mutta käsittämätöntä tässä on, että kaikkiin tämmöisiin, sanotaan niin kuin omasta mielestäni, helppoihin toimenpiteisiin. En ole tietenkään mikään epidemiologi, en ole virologi, en ole mikään valtion taloustieteen asiantuntija tai mitään muutakaan, mutta tällä maalaisjärjellä ajateltuna, niin perusjutut, kuten suojautuminen ja varautuminen, niin on ollut monessa tilanteessa hyvin ala-arvoista. Ja odottaisin enemmän siltä osin. En toki kaikesta syytä hallitusta. Hallitus on toiminut tilanteeseen nähden osittain ihan hyvinkin, mutta monia useita helppoja virheitä pääsee jatkuvasti. Ennen kaikkea syyttävä katse kohti mediaa, joka mielestäni päästää hallituksen turhankin helpolla tässä tilanteessa. Meidän pitää ottaa kriittiseen tarkkailuun se, että minkälaisissa olosuhteissa nämä hoitajat tekee 24/7 töitä sen eteen, että Suomi pääsisi tästä kriisistä ylitse. Näin. Tämä oli ensimmäinen video nyt ja kaikille hoitajille sinne Suomeen, ympäri Suomea tsemppiä hirveästi ja oikeasti älkää vaipuko epätoivoon. Muistakaa, että te olette niitä, jotka tämän Suomen hoitaa tästä kuntoon. Ja teillä on oikeus sanoa, jos teidän työolosuhteet on huonot. Eli toisin sanoen, pistäkää viestiä medialle, pistäkää viestiä päättäjälle, kukaan ei teitä syytä siitä. Kiitos, moi!